Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Toinen Kyllä isäosa elokuva, Kyllä isäosa Lapissa oli tullut Ruutu Plus-palvelu, joten vihdoin mä pääsin sen näkemään, koska en sitä leffateatterissa käynyt katsomassa ja nyt siitä on sitten arvostelua tarjolla, halusitte tai ette. Kyllä isäosa-sarja oli todella legendaarinen ja sitä tuli junnuna katseltua tosi paljon. Ensimmäisen leffan mä kävin myös katsomassa, kun se leffateatterein tuli. Jostain syystä tämä kakkososa jäi teattereissa näkemättä, mutta nyt vihdoin mä pääsin tämän näkemään. Moni on tätä vielä kehunut paremmaksi kuin eka osa, mutta onkos näin? Miten tämä leffa itselle toimi? Vieläkö meno jaksaa naurattaa, niin näihin lähdetään hakemaan arvostelussa vastausta tai vastauksia. Mutta totta kai täytyy ensin mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä, ja se totta kai auttaa myös kanavaa. Ja sen lisäksi totta kai, jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee ennakkoon näitä, saavat nimensä johonkin päin video ja voi näyttää sillä tavalla, että olet kanavan jäsen ja tukija. Ja kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Ja jos haluat ostaa fyysisiä leffoja, kulttileffoja, niin käyhän katsomassa Kulttileffakaupasta. Käytä siellä koodia Leffahullu15, yhteen isolla kirjoitettuna saat 15% alennusta. Ja sieltä löytyy kaikennäköistä hyvää kulttikamaa, joten kannattaa käydä katsomassa. Mutta nyt arvostelun parin, eli Kyllä isäosa Lapissa. Mistä sitä nyt sitten oikeasti aloittaisi tätä arvostelua? No aloitetaan tarinasta. Tässä nähdään siis isä ja äiti. Näillä hahmollahan ei siis ole nimiä, ne on isä ja äiti. Päättää lähteä Lappiin jouluksi, että ei tarvitse tehdä mitään joulun eteen eikä olla lasten kanssa. Mutta yllätys, yllätys, niin lapset Jonna kuin Jussikin päätyy sitten samaan Lapin mökkiin. Sekä sitten tietenkin Jonnan poika Junnu ja Jussin uusi naisystävä Victoria on myös mukana menossa. Ja Jussi haluaisi tehdä tälle Victorialle täydellisen perhejoulun. Ainut vaan, että Jussin perhe on mitä on. Tämä on taas semmoista kohellusta, että tämmönen kunnon taattua kyllä isäosaa meininkiä, samanlaista taattua koheltamista, muistuttaa vähän semmoista Mr. Bean-tyylistä nolojen tilanteen miestä ja tämmöisiä, mitä nyt on paljon tämän tyylisissä elokuvissa, mutta hitto vielä, tää oli niin saakelin huono leffa. Siis mä en ymmärrä, miksi joku sanoisi, että on parempi kuin se eka osa. Mä pidin siitä ekasta osasta se oli ihan hyvä leffa, mutta siis tää on jotenkin niin väsynyt. Tän leffan juoni on tosi väsynyt, huumori on väsyneempää, tää toistaa tosi paljon itseään ja koko tää Kyllä isä osaa sarjaa ja asioita siitä. Joo, tässä on tyhmiä tapahtumia vaikka ja kuinka, kunnon noloja tilanteita, sitä kohellusta, mutta kun ei vaan naurata. Siis kaikki tuntuu niin väkisin väännetyltä, siltä, että ei ollut kunnon ideoita, mutta koska se eka menestyi tosi hyvin, niin tehdään heti jatkoa. Tähän tuli vuotta myöhemmin kuin se eka osa, eli niin kuin todella nopealla aikataululla, kun eka osa ja se sarjan välillä oli monta 10 vuotta. Siis tämä oli oikeasti niin, että mä niin kuin jäin miettimään, että onko tässä oikeastaan edes mitään hyvää tässä elokuvassa. No idea ehkä. Idea siitä, että lähdetään Lappiin jouluksi, se on ihan hyvä. Saadaan olla jossain muualla kuin Tampereella, niin kuin yleensä Kyllä isä osas. Samalla tämä on jouluelokuva, eli semmoinen perusperheen kesken vietettävää joululeffan tuntua, missä sattuu ja tapahtuu sitten kaikennäköistä koomista, tai no muka koomista, kun mikään ei oikein tunnu naurattavaa. Mutta semmoinen niinku perusjoululeffa, ja tästä tulee vähän mieleen myös niinku National Lampoon's Christmas Vacation-leffa, eli joulupuu on kärvennetty. Kotimainen versio siitä, mutta tässä on niinku vähän semmoista samannäköistä koheltamista ja juttuja, mitä siinä, mutta kun ei, niin ei. Siis
Tässä tulee pieni ehkä joulunen fiilis, mutta koska mä katson tätä helmikuun loppupuolella, niin en mä tiedä, kuin hyvä joulufiilis tässä kohtaa lähtee hakemaan, ja en mä tätä halua enää ensi jouluna uudestaan katsoa. Vaikka ihan varmaan 4 näyttää sitä kohta kerran viikossa tai pari kertaa viikossa, kuten sitä ekaakin osaa, mitä tuntuu tulevan koko ajan telkkarista. No puhutaan näyttelijöistä. Totta kai isä, äiti, lapset, ne on tuttuja naamoja, kaikki palaa rooleihinsa. Tom Lindholm on edelleen ehkä leffan parasta antia isänä. Kohellus on taattua, mutta jotenkin vaan ei lähtenyt. Ei vaan oikein tunnu. Tuija Ernamo on äiti edelleen, mutta jotenkin vähän vaisusti. Ei kunnolla ole semmoista sähäkkyyttä, mitä yleensä, vaan vähän semmoinen laiskasti piikittelee isää joka käänteessä. Ja jotenkin se koheltaminen, sekään ei lähde oikein tällä kertaa. Jarno Jokinen näyttelee jälleen Jussia. Hänellä on selvästi isompi rooli mitä viimeksi, mutta hän on oikeastaan ainoa hahmo näistä, joka ei kohella millään tavalla edes. Maju Jokinen on Jonna totta kai edelleen, ja Jonna ja hänen miessuhteita nähdään tässä. Käy vähän sääliksi Jonnaa. Muuta mainittavaa ei oikeastaan ole. Muissa rooleissa Vilppu Eleinen on edelleen Junnu. Sanni Hahdelmaa Vaine näyttelee tätä Victoriaa, ja sitten meillä on Esko Kovero myös pikku roolissaan. Ohjaajana toimi tällä kertaa Lauri Nurkse, mutta musta tuntuu, että Nurksella oli tämän kanssa vähän pallo hukassa. Siis joo, tässä on vähän tämmöistä erilaisia kuvakulmia, kikkailuja verrattuna aiempaa, mutta muuten ei oikeastaan kauheasti mitään mairittelevaa. Mä en tiedä, että onko ongelma tässä Pekka Lepikön käsikirjoituksessa, joka on todella vaisu. Tämä Lepikko on kuitenkin alkuperäisen sarjan luoja, niin jotenkin luulisi, että hän onnistuisi parhaiten ja osaisi parhaiten tehdä nämä. Mutta jotenkin tuntuu, että ideat on täysin kuivuneet ja onko tämä liian nopeasti sitten tehty. Kun siis tämä leffa on komedia, mutta se ei vaan naurata. No ehkä kahdesti tuli joku pieni juttu, mutta ei jotenkin toimi. Voi olla, että vika on meikäläisessäkin, mutta tämä ei vaan nyt toiminut, ei yhtään. Ja mä mietin ihan oikeasti, että monta kertaa leffan aikaa, jaksas mä katsoa tän edes loppuun. Mutta koska mä en halua jättää leffoi kesken, koska mä halusin myös tehdä tästä arvostelun, niin mä katsoin sen loppuun, mutta kun ei vaan toimi. Joskus sanotaan, että arvostelija ei saisi haukkua ehkä leffaa totaalisesti, mutta silloin huonoja leffoja ei voisi arvostella ollenkaan, koska elokuvia, josta ei pidä, niin eihän niistä voisi sitten ollenkaan mitään tehdä. Ja arvostelu olisi tosi lyhyt, jos liian nätisti koittaisi sanoa, eikä kritiikkiä olisi ollenkaan, mutta siis tämä oli tosi iso pettymys mulle, koska mä tietty tykkään alkuperäisestä sarjasta, sitä on tullut junnuna katsottu vaikka kuinka paljon. Mä oon nähnyt sen edellisen leffan leffateatterissa, mutta sitten ihan oikeasti se tulee joskus telkkarista viikon välein tai useamminkin jopa, koska 4 sitä näyttää tosi paljon, niin on tullut nähtyä kyllä sitä leffaa monesti, tai ainakin osia siitä, ja mun mielestä se vaan toimii paremmin. Tässä on tosi paljon sitä samoja asioita, niin kuin aina, avaimet hukkuu taas ja ne unohtuu kotiin tai jotain, ja auton ikkuna pitää särkeä, kun auto-ovet on lukossa, mutta siellä oli takaovi auki ja diipadabadoba ja bensaa loppuu koko ajan autoista ja pitää varastaa toiselta ja näin poispäin. Ihan semmoista hauskaa yrittämistä, semmoista joulufiilistä. Tulee paljon mieleen oikeasti se National Lampoon's Christmas Vacation-leffa tai se koko Vacation-leffasarja. Vähän semmoista Mr. Bean-tyylistä, mutta ei vaan lähde jotenkin. Mä en pysty täällä antamaan hyvää arvosanaa. Mä annan just sen 5/10. Siis tää oli tosi iso pettymys itselleen ja en mä kyllä oikeasti voi tätä hirveästi suositella. Ja sen mä oikeasti pidin siitä ekasta leffasta. Mut hei, pistä kommentteja. Onko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot tästä leffasta? Tykkäsitkö? Et? Miksi et? Toimiko tää sulle paremmin vai huonommin kuin ensimmäinen leffa? Tai mikä on sun suhde tähän näihin elokuviin tai siihen kyllä isäosaa sarjaan?
Mitä mieltä sä oot roolisuorituksista, leffasta, juonesta ja niin poispäin? Pistä kommenttiin, niin kerro mietteitä. Mä haluan kuulla, että kuinka paljon tästä leffasta tykättiin. Ja jos nyt oot leffan tekijä, joka tämän arvostelun katsoo, niin anteeksi vaan, mutta ei toiminut, ei sitten yhtään. Enkä tiedä, haluanko mä enää jatkoa tälle välttämättä nähdä, jos meno on edelleen yhtä vaisua. Ota Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaan. Moro.